aika lujaa kipittää tosta, kun sitten kun lakkaa vaan hyppimästä. Älä mene vielä. Tiennytkään, että tää onnistuu tälläkin tavalla. No niin. Let's go! Fuck, fuck, fuck! Fuck me! Fuck me! Vittu. Asshole. Mä rupeen vihaan tätä peliä pikkuhiljaa. Toisaalta nyt kun tän vetäsy, niin se inside on varmaan tosi helppo sitten. Ottakaa vittuun tää parasiitti nyt täällä, noin. Yes. No niin. Oota. Vittu, ei, oota. No, en mä olis. Vittu. Tarvi sitä loota. Noin. Nyt rupeaa kyllä itse asiassa vähän vaikuttaa siltä, että ehkä mä sittenkin tarvin semmosen loota. Ei, en tarvikaan, tää vaihto suuntaa onneksi. Oho, mikäs se juttu tässä? Itse asiassa tää taitaa olla ihan vaan kans tämmönen. Hetko, onks mä nyt vaihtanut tuota suunta? Ah! Tää on semmonen ajoitusjuttu nyt kans. Ei. Tos on kiinni sitten. Ei. Vittu. Sitten. Noi. Hyvä. Sitten mennään pois täältä, ettei nähdä tuonne rattaisiin. Sitten lähtee vissi kallistuun taas. Ehkäpä. Eipä. Vittu. Mä painan taas spacea, että hypättäis. Mä vihaan tätä peliä sen takia, että tässä ei ole hyppynäppäintä erikseen. Tupla V ei ole hyppynäppäin. Perkele, mit? Ja nyt mä sitten rämpään sitä tupla V. What do you want from me? Pystyis mä mukaan liikuttelemaan tätä tällä edes tossa. Ei. No ei tässä nyt mitään hätää, kun ei ole sähkötkään päällä. Musta jotenkin tuntuu, että mä tarviin noita jotenkin vielä, mutta en tiedä. No niin, sitten liikutellaan tällaista tässä. En tiedä miksi. Pistetään tää vähän keinuun tällöin kivasti tähän näin. Ees taas. No voi vittu nyt, se saatana hyppynäppäin ei ole siinä spacessa. Saatana. Miks mä noinkin teen? Hyppynappain ei ole spacessa, hyppynappain ei ole spacessa. Ei!
Vittu kun mä pidän sitä pohjassa. Saatana. Siis miten vittu kukaan ei ole vetänyt turpaan tän pelin tekijät? Tuntokin, että se on mennyt tekemään tähän vittu jonkun hyppynäppäin tuplaväin. Mä en nyt pääse yli tästä. Mä en todellakaan pääse yli tästä. Stupid ass controls. Mitä vitu hyötyä tästäkään nyt oli kenellekään? Siis mitä helvettiä nyt? Mä en siis ollenkaan edes näe, että mikä meidän hyöty tässä nyt on. Ja mitä vittua mä tällä kärryllä teen? Siinä on muuten valo. Tuleeko parasiitti jossain vaiheessa? Miksi tossa on ketju tossa pikkaessa? Mikä on elämän tarkoitus? Siis mitä me nyt oikeesti haetaan niinku tässä? Niin se tonne ylös. Joo, okei. Okay. Ja sitten... Mitä mä teen täällä? No siirrän tän nyt ainakin. Hetkone. Tuohon menee toi valo läpi tosta. Aha, toi kärry ei mene läpi sit. Tää on toi nyt tohon sitten. Vähän väärinpäin teen kyllä tää homma. Ei, nyt mä teen tää jotenkin taas väärinpäin. Mitä vittua. Vittu mä vihaan nyt tämmöstä ajatuspaskaa. Ihan todella paljon vihaan nyt tämmöstä ajatuspaskaa. No. No voi helvetti. Eihän tästä nyt tuu hevon helvettiä. No mene sinne, mene. Vittu, haista paska. Tarvii ottaa niin monta ajatusta tässä nyt huomioon. Niin monta ajatusta tässä nyt huomioon. Vähän rupee kyllästyttään kyllä itse asiassa tää peli, jos ihan totta puhutaan. Totta puhutaan. No ei jumala ota hän. No ota nyt vittu siitä kärrystä kiinni. Tee jotain elämälläs. Joo, niin. Nyt ihan vaan ajansäästön vuoksi, niin tehdään semmonen juttu, että palataan siinä vaiheessa, kun mä saan ton vitun hypyn tehtyä. No niin, sieltä ja...
Nyt on onneksi toi tossa valmiina kanssa, niin meillä ei ole mitään hätää. Pitäis ottaa ajastin takaisin päälle, mutta koota tässä nyt pistää mitä ajastinta, kun ei tiedä vittu mitä tässä tapahtuu seuraavaksi. Come on, come on, noin. Vittu siihen vaan. Koetahan nyt pysyä perässä. Ui vittu. Anna! Okei. Okay. Onneksi se meni. Okei. Okay. No voi vittu. Eli hypätään ilmeisesti poiston kyydistä vaan. Jäädään tähän näin, niin sitten meillä ei ole mitään hätää. Paitsi sitten kun tuo menee taas tohon. Ja mun tarvii... Mitä helvettiä? Okei, wow. Mites mä mukaan tän onnistun? Tää on taas nyt tää sitä vitu kunnon ajoittamista. What the fuck? Oi oi. Ei, mä tämmönen liian luja. Ei, älä mene sinne nyt. Vauhti ei saisi olla liikaa tohon. Mene. Jaha. Joo, niin. Mä en taas mennä nähdä mitä. Hyvätään tohon nyt sitten. Sitä valoa. Jaha. Ei vittu, et ottanut kiinni. No, vittu, mitä täällä nyt tapahtuu? Äiti! Vittu, sieltä tuli kivi. Jos mä vaan pystyisin olemaan niin tässä niin kauan, tuo kivi lähtee vittuun. Hyvin epätodennäköistä, mutta yritetään. Niin. No niin, kivi, lähde vaan. Ei tarvi mua odotella. Vittu, kun mä en näe täällä mitään enää. Se kivi varmaan jyrää, mutta nyt justiin se heti just tässä. No niin. Yllälaa. Ei, se ei ole vaihtoehto. Se ei ole vaihtoehto. No, menen nyt. Helvetti sun kanssa. Missä kohtaa oli tikkaa tuolle? No siinä. Noin. Se kivi tulee sieltä kyllä vielä. Oi! Voi vittu. No just joo. Perkelemmin kohta. Onko mä ihan varma, että mä haluun vetää se inside-pelinkin? Tää on suhteellisen hermoja raastavaa välillä. Siellä on siis sähköä. Mitä mun nyt pitäis mukaan tässä tehdä? Onks tässä joku taso? On. Hypätän siihen. Lisää sähköä. Tuliko siihen laatikko? Tuli. Onks mä sen laatikon avulla? Vähän epäilyttää. Mennäs takaisinpäin kattoo. Jos mä vetäsin myös sen laatikon tonne. No. Noin. Sitten laatikko alas.
varovasti. Oh. Mutta on tää toisaalta palkitsevaa sitten, kun näistä onnistuu menee läpi, niin... What the hell? Ja kun tossa olisi joku laaseri. Niin se on tätä vielä vettä. Ihan vitun vahvaa vettä. Mä olin siis oikeassa, se on vittu laaseri. Mitä helvettiä. Idiot otetaan vastaan. Mitäs me tuossa mä tonne hoida? Mä en tuskin saan sitä laatikkoa. Hetkone, se olisi tossa. Jaksan epäillä. Se ei sieltä tuu. Se ei sieltä tuu. Mitä vittua? Millä ihmeen ajoituksella mä saan tän hoidettua? Ei se jatkuu ihan vitun pitkälle tuo laseri. Siis onks mun mahdollista hyppiä niinku se... Tai mitä, onks täällä alhaalla mitään? Muuta kuin kuolema? Ei. Ei oo muuta kuin kuolema. Mitä kellokin on? Tarvii vähän seurailla, että koska tarvii lähteä. Nyt mä tiedän. Mä saan tuhottua ton toisen tykin. Toisen tykin. Jaha, ei se... Saatana. Tuu takasi. Se, jos siinä liikkuu nyt, niin riittää kun mä oon tässä. Ootellaan, että se tulee tosta noin, hyvä. Hyvä, hyvä. Sitten lisää pulmia, kiitos. Ei vaan, jos mä voisin vaan juosta tän lopun peli. Onnellisesti loppuun asti. Ei tuu enää pulmia, oho. Tippuuks noin nyt? No ehkä tarvii noita laatikoita tuolla, mutta oliko täällä päin mitä? Ei. Mitä vittua? Nyt mä en mennä ihan, wow, tajuta tän mekaniikkaa vielä. Aa, okei, nyt mä tajun joo. Nytköhän mä tajun joo. Niin, menkääs tuonne päin. Ainoa, nyt on tässä nyt pieni ongelma, hän mä pääsen tuonne noitten kanssa. Okei, ehkä mä tarvinkin vaan ton toisen laatikon. Toi mun tarvii saada. Velvetti nyy! Jos mä pistän sut tohon. Mitäs kerätä ton toisen laatikon tielle tonne vaan, mut... Tää et oikee...
lupaavalta tällä hetkellä vaikuta. Meni molemmat tonne.